Arttu on nuoresta iästään huolimatta 4 vuotta jo harrastanut tätä niin sanottua stunt-ajua. Tämmösiä ukkoja on sitten tuolla, kun nähdään esimerkiksi tämmösiä James Bondin elokuvia. Niitä ei vielä ollut siellä ihan ensimmäisessä Kultaisissa sormissa ynnä muussa Tohtori Noussa, vaan nykyään niitä on tämmöisiä tuntiajajia, siellä ei suinkaan itse ole. Esimerkiksi nyt tämä viimeisin esittäjä Roger Moore, minkä minä olen käynyt katsomassa. Niin itse ajelen niitä vehkeitä, noin hienosti lähdetään keolilla. Kuulemma joka tempulla on eri nimi, niin on ihan turha ruveta tämmöiselle äkkinäiselle savolaisjuntturalle selvittelemään. Mutta tuossa ajetaan tullaan keolilla koko lailla pystyssä ukkoja vehkeitä. Ja mutkaan mennä nuinikkäästi. Tuokin voisi jäädä nimittäin äkkiset pojalta tekemätä. Voi hyvänen aika. Ja Arttu näytti aika ehyveltä tuossa peukkua piettää, että ei kuovu nytkään. Ei ollut hirveästi arpia vielä siellä Artulla käsivarressa ja niin poispäin. Nyt tullaan jo. Oho! Ui! Das ist Gott my baby, sanoisi tuossa vaiheessa saksalainen ihminen. Ja entäs nyt? Nyt tapahtuu jotain ihan järjetön. Noin ikkään. Oho, nyt ei lähtenyt niinku sillä kun piti, mutta... Ja siinä sitä lähdettiin menemään. Ja tässä on tärkeintä, että vaahti pysyy sopivana nuinikkäästi. Ja millähän se jarrutteluu? Eikö niin se on käsin jarruttaa, että olet kuitenkin molemmissa. Ja noin. Ja aplodia tässä vaiheessa jo hirveä räpytys käy. Tämä ei lopu suinkaan tähän. Ja tosiaan koko ajan mennään niin sanottua freestylia, eli ei oo nyt mitään ihan varsinaista ohjelmaa nyt koko ajan. Sanoo Arttu, että nyt veittää niinku hatusta. Kaikki tehdään mitä osataan ja vähän päällekin. Ja yhdellä käydä. Kohta se varmaan ilman käsiä ajaa. Noin. Ja käsiä tuossa sisällä näpytellään myötäällä niin, että... Oho jakkaa. Mitähän nyt tapahtuu? Nyt näyttää siltä, että taas lähtee ukko kuutamaan tuosta, kun noin pitkälle ajoo. Ja sieltä tullaan tuossa sisä ihan... Arttuhan on nuuka poika, se ei raski aio sen takia, että on melkein selällä ja tuossa sisä hirmu aplodi tuossa, käy melkein selällä. No niin, ja Arttu sanoi, että hän on nuuka poika, parempi sen mitä etupyörä pysyy ilmassa, niin sen vähän vähemmän on kulumassa kuin poikkeen. Noin ikkäästi, mutta tuo takarinnasta taitaa kulua siitäkin eestä vähän enemmän. Tämä on jo todella ranka ja hienon näköistä, mutta näitä kun on 50 yhtä aikaa tuolla pyörimässä, niin voi eläimen käsi. Ja se vasta on meenulta. Minä en pääsisi pappatunturilla noin pienen rinkkiin, edes vaikka molemmat jalat